Kirppu, mene leikkimään Martan kanssa. Vahtimestari ei tykkää koirista. Leikitään myöhemmin. Vahtimestarina on työpaikkaverraton. He? Aha! Teit suuren virheen. Vie tuo karvainen naamasi pois täältä, tai sinä kadut vielä. Etkö sinä nähnyt tuota merkkiä? Se tarkoittaa kielletty koirilta. Emme opeta koiria. Voi ei, minähän opetin sinua tuosta merkistä. Minä kadun sitä, eli toivon, että en olisi tehnyt niin. No, nyt minä opetin taas sinua. Mene pois. Ei ole Kirpun syytä, että se on karvainen. Mutta on sen syytä, että se tuo ne karvat minun siivottavakseni. Katso, tuossakin on 5 koiran karvaa. Ylimääräistä työtä. Koirilta pääsy kielletty. Kun magma tulee maan pinnalle, kutsumme sitä... Hei, lapset! Miksi näytätte niin yllättyneiltä? Mistä te täällä puhutte? Magmastako? Teillä on se voi ei magmaa ilme kasvoillanne. Tykkään magmasta. Oppilaat, maalaustarvikkeet esille. Tehdään taidetta! Tehdään taidetta. Tehdään taidetta. Jari, Tero. näytätpä surkealta. Näytät tosi onnettomalta. Taide ei ole laini. Teen liikaa virheitä. Kari, minun taideluokassani kukaan ei voi tehdä virheitä. No sitten virheistä puhuminen oli virhe. Ymmärrätkö nyt, miksi olen surkea? En vain pysty tähän. Hei, tee taidetta, voit paremmin. Tämän päivän tehtävä on, että piirrätte jotain sellaista, jonka näette joka päivä. Oikein hyvä. Kiitti. Jani, piirsitkö yksinkertaisen kuvan, koska pelkäät tekeväsi virheitä? Ei, tämän minä näen joka ikinen päivä. Jaska Niemen takaraivon. 6 tuntia päivässä. Psst, haluatko nähdä, mitä ensin piirsin? Valitettavasti yhteinen aikamme on päättynyt. Kerään työt ja ripustan ne käytävälle. Minä voitan tällä kertaa, Kirppu. Sain sen! Ihanaa, että olet kotona. En tiedä, kuinka kauan keksin noille 2 viihdykettä. Piirsin sinusta tänään kuvan. Missä se on? Anna kun katson. Vadinsi otti kaikkien työt ja laittoi ne käytävään. Siellä kaikki katsovat minua ihaillen. Nyt tiedän, miksi Mona Liisa hymyili. Tero piirsi toisenkin piirroksen. Näytä, Tero. Se on tosi hauska. Ei kovin hauska. Näyttää ihan Jaska Niemen päältä. Annoitko sinne väärän piirustuksen? Annoit opettajalle piirustuksen ripustettavaksi käytävälle hänestä itsestään Ankan kropassa. No niin, tuo on hauskaa. Mitä nyt teen? Elikkä siis, muutaanko Pohjoisnavalle tai vielä kauemmas? Matkustaminen on kallista. Paljonko sinulla on rahaa? 32 senttiä. Piiloudu soffan taakse. Ei minuakaan löydetä sieltä, ja se on ilmaista. Voi mikä pulma. Jos pulmalla tarkoitetaan tosi suurta ongelmaa, niin joo, minulla on pulma. Miten ratkaisen sen? Tässä on ratkaisu. Mene heti Vadinsin luokse, vaihda piirustukset keskenään ja pyydä anteeksi. Mieluummin sohvan taakse. Opettaja ei ilahdu, mutta kannattaa tehdä se pian, niin kuin repäisisit laastarin. Tämä on viime kesältä. Ja tämä ystävänpäivästä asti. Irrotan pienen palan joka päivä. Out! No niin, riittää tältä päivältä. Pyydän nopeasti anteeksi, sitten ratkaisemme laastariongelman. Hei, hän varmaan meni jo kotiin. Piiloon. Hän ei nähnyt vielä piirrosta. Tuolla se on, Martta-kuvani alla. Oi, haluan nähdä itseni. Mene sisälle vaihtamaan väärä oikeaan ja pulmasi ratkeaa. Rouva Koski on tuolla. Voi ei, tämä pulma on Pohjoisnavan kokoinen. Oikea paikka minulle. Meneekö sinulla kauan? Ei, teen tämän loppuun huomenna. Jos emme ehdi otteluun ajoissa, petymme molemmat pahasti. On suuri harmi, että olen erinomainen ankkataiteilija. Nyt he lähtivät. Nyt vain kävelemme sisään ja vaihdamme teoksen repusta punaisessa kansiossa olevaan teokseen.
koulu on suljettu jo. Tero tuli hakemaan yhden jutun. Onko tuo karvainen koira? Ulos heti! Minä loukkaannuin tuosta! En saa lisäpalkkaa siitä, että siivoan koiran karvojakin. Päästätkö Teron sisälle? Hän ei ole karvainen. Kukaan ei tule sisälle, kun minä teen töitä. Tahdon olla yksin. Mikään ei ole rasittavampaa kuin koiran karvojen poimiminen. Karvoja. Olen pahoillani. Suunnitelmani epäonnistui. Tosi kurjaa. Hei! Keksin hyvän ajatuksen. Rakennamme tarkan kopion koulusta. Huomenna aamulla, kun kaikki menevät väärään kouluun, me menemme oikeaan ja vaihdamme piirustukset. Ongelma ratkesi! Tai Tuomo ja Martta voivat vahtia vaksia, kun haemme piirustuksen. Joo, Martta. Jos näet hänen tulevan meitä kohti, vihellä. Ja Tuomo, pidä sinä silmällä ikkunoita, kun näet hänet ulvo kuin susi. Siitä tiedän, missä hän on. Au! Viheltäisin, jos minulla olisi huulet. Soittaisin myös huuliharppua. Marttahan voisi ulvoa ja Tuomo viheltää. Oho, oletpas hyvä. Se on poissa! Ehkä tämä oli väärä luokka. Tarkistetaan ne kaikki. Piirustukset! Täytyy kertoa Terolle. Kuuntele vihellystä. Tuomo varoittaa jostain. Tuo vihellys, se on vohveliselkäinen viirulurittelija. Täytyy saada kuva. Eikä. Autiovuorten lumisusi. Kummasta ottaisin kuvan? Tässäpä pulma. Lurittelija. Tero! Kuulostaa siltä, että susi on ihan ulko-oven lähellä. Tämä on viimeinen luokka. Piirustus on kadonnut. Olen ihan maassa. Kadun kovasti, että piirsin sen. Hän tulee! Piiloon! Onko tämä sudenkarvaa? Kumpa en olisi yksin. Eikä olekaan yksin. Olen suden kanssa. Helena! Mitä? Löysin sen. Ongelma ratkaistu. Rakennuksessa on susi. Menkää ulos ikkunasta nopeasti. Hei, hetkinen. Mitä te täällä teette? Yritätte laittaa koulun omaisuutta kierrätykseen. Ei! Minähän olin tämän pois kierrätyksestä. Kuka tuota uskoo? Teidän onneksenne petoeläin on irrallaan täällä. Ulos täältä! Olkoon tämä opiksenne. Älkää menkö sinne, minne ette kuulu. Siellä on susia. Onko täällä susia? Ulvontani taisi houkutella niitä. Apua! Hetkinen. Sinäkö ulvoit? Annas tulla. Se olit sinä eikä susi. Olette pulassa, kun olette täällä koulun ollessa kiinni. Mutta emme ole siellä. Olemme täällä. No niin, menkäähän kotiin. Tämän takia haluan olla yksin. Muut tekevät minut onnettomaksi. Ihmiset ja koiran karvat. Hei kaverit! Löysin sen! Terokin löysi, mutta jouduimme ulos. Sinun täytynee pyytää anteeksi. Pyytää anteeksi, eli sanoa, olen pahoillani, että piirsin opelle ankan vartalon. Sitä anteeksi pyytäminen tarkoittaa.
Minun ei ehkä tarvitsekaan tehdä sitä. Sait sen, kun olin roskiksessa. Hei, tuo on hauskaa. Ongelma ratkaistu. Nyt otetaan ne laastarit polvistasi. Eikä. Teen sen sitten, kun olen valmis. Näit siis suden koulurakennuksessa. Kuulin suden äänen, mutta selvisi, että se ei ollutkaan susi. Se oli puhuva koira, joka imitoi sutta. Ehkäpä sinä olet vähän liikaa yksin. Martta vie kukkia. Ihanaa paellaa, Mariella. Parasta, mitä olen koskaan syönyt. Olipa ystävällisesti sanottu. Voi sentään, unohdin hattuni. Minä haen. Martta, se on hyvin hauras. Ole hyvä. Hups. Siinä on vähän kuolaa. Minäpä pyyhkäisen vähän. Lopeta sinä. Pilaat sen. Ilona, hän yritti olla huomaavainen. Minä tiedän sen. Voi ei. Möhnäsin taas. Älä ole ankara itsellesi. Yritit vain olla mukava. Mutta aina minä saan Ilona mummin loukkaantumaan. Ei pidä paikkansa. Kerran sotkin hänen pukunsa mutaiseksi. Hei kaikille! Siellä muuten sataa kuin saavista kaatalla. Ei ollut sinun syysi. Et tiennyt, että hän seisoo vieressäsi. Entäs se, kun söin hänen korvakorunsa? Eivätkö ole ihanat? Pertti osti ne minulle hääpäivälahjaksi. Ei! Mitä? Mitä tein? Se putosi aakkosoppaasi. Luulit sitä ooksi. Mutta en osaa tehdä mitään oikein. No jos tosiaan ajattelet noin, ehkä voisi tehdä jotain huomaavaista hänen syntymäpäivänään. Se on perjantaina. Huomaavaista. Eli olla kiltti ja ottaa huomioon toisen tunteet. Eli jos teen jotain erityisen kivaa hänelle, hän ajattelee, että olen huomaavainen. Onpa hyvä ajatus. Mietitäs, mitä oikein tekisin. Tyi. Tadaa! Mikä tuo on? Kortti Ilonalle. Katso, piirsin hänet tuohon. Ja tuo on iso kakku. Avaa se. Siinä lukee, rakas Ilona, hyvää 100. synttäriä toivoo Martta. Käskin Tuomon kirjoittaa puolestani. Voi Martta, mummi ei ole 100-vuotias. Eikä? Voi hitsi, minun on vaikea laskea ikiä ihmisvuosissa. Martta, oli tosi huomaavaista tehdä mummille kortti. Huomaavaista? Mitähän se sana tarkoittaa? Se tarkoittaa, että huomaat toisen ja olet ystävällinen. Tämä, kortti taitaa olla vähän suttainen mummille. Ai onko? Voi ei. Mitä jos hankkisit hänelle lahjan? Mitä hankkisin? Vaikka jotain, mitä itse haluaisit saada. Voisitteko kääriä sen lahjapakkaukseen? Löysin sen! Löysin Ilona mummille täydellisen lahjan. Katsopa tätä aarretta. Löysin sen pihalta roskista. Martta, en usko, että Ilona pitää tästä. Niinkö? Huomasitko madon? Huomasin minä. Tosi pehmeä ja mössöinen. Minä tykkäsin siitä. Mukava ajatus, mutta miksi et hankkisi jotain, mistä ihmiset pitävät? Tämä on vaikeampaa kaiken aikaa. Iso mehukas pakkaus pekonia. Täydellistä. Sekä koirat että ihmiset tykkäävät siitä. Kiitos, Kalle. Ei, Kirppu. Et voi saada tätä. Tämä pekoni on Ilonan synttäreille. Sen syöminen olisi ajattelematonta. Ajattelematon on huomaavaisen vastakohta. Sama kuin itsekäs. Ajatella vain itseään. Ei, et saa edes katsoa. Ilona ei tykkää pekonista. Miten niin? Hän ei tykkää pekonista. Kaikki tykkäävät pekonista. Etkö ole koskaan huomannut, kuinka hän jättää pekonin lautaselle aamiaisella? Luulin, että hän jätti sen varta vasten meille. Tehdään tästä huomenna aamiaista. Te Kirpun kanssa pidätte siitä takulla. Toivotonta. En koskaan löydä oikeaa lahjaa Ilonalle. Kukkia Ilonan hatusta. Hetkinen! Siinä se! Anna hänelle kukkia! Kirppu, olet nero! Mennään puistoon! Muista katsella kukkia. Etenkin makean tuoksuisia kukkasia. Napaa kymppi! Nämä ovat täydellisiä!
5 päivää etuajassa. Olen huomaavainen koira. Martta! Tule, on aika lähteä mummille. Selvä, haen vain lahjani. Onpa nätti nenäliina. Laitan sen kukkien alle, niin siitä tulee hieno. Miltähän Ilonan naama näyttää, kun hän näkee nämä ihanaa... Mitä on tapahtunut? Ne ovat kuivia ja kovia. Oletko valmis, Martta? En aivan ole. Menkää edeltä vaan. Nähdään Ilonan luona. Minun täytyy hakea yksi juttu. Mitä minä nyt teen? Hei, nuo kukat ovat yhtä nättejä. Kylläpä kukkien poimiminen on rankkaa puuhaa. Parasta lähteä. Muut ovat varmaan jo istumassa illalliselle. Mari, voitko heittää minut Ilonan luokse? Totta kai, Martta. Hyppää kyytiin. Kauniita kukkia. Kiitos. Mummin synttäreille. Olen varma, että hän tulee olemaan haltioissaan. Haltioissaanko? Toivottavasti se tarkoittaa iloista. Juu, haltioissaan on sitä juuri. Uskon, että hän on hyvin tyytyväinen ja innoissaan. No hyvä. Hän ei ole ollut kovin haltioissaan muista tekemistäni asioista. Minä ainakin olisin iloinen saadessani nuo kukat. Minulla oli aikoinaan schnautzeri nimeltään Fifu. Se rakasti kukkia. Sitten se vaan lähti eräänä päivänä. Kaipaan sitä kovasti. Olen tosi pahoillani. Haluaisitko yhden kukkasen? Näitä on paljon. Kovin ystävällistä. Otan tämän pienen sinisen kukaan. Ai, ja nuo keltaiset ovat tosi kauniita myöskin. Ei kulta. Kukat kuuluvat puhuvalle koiralle. Ei hätää. Hänkin voi saada muutaman. Kukkia. Näkemiin kaikille! Hauskaa päivää! Olen hyvin ajattelevainen koira. He ottivat monta kukkaa. No, ne näyttävät kuitenkin hyvältä ja Ilonan koti on korttelin päässä. Herkulliset burgerimaistiaiset vain tänään! Ilmaisia burgereita! Kuulinko ilmaisia burgereita? Ei Martta, älä tee sitä, älä lankea viettelykseen. Saat ihan kohta päivällistä. Totta, olisi ajattelematonta ilmaantua paikalle maha täynnä. Halloo, etkö kuule kunnolla? Ilmaisia burgereita. Hirveä pulma, mutta kun sanot sen noin. Mutta haluat Ilonan näkevän, että olet huomaavainen. Niin, mutta haistatko pihvin ja herkullisen sämpylän? Et voi vastustaa, Martta. Totta, en voi. Mutta syön vain yhden. Niin makea ja suolaista yhtä aikaa. No, parasta kukkaset! Hei, päästäkää irti niistä! No niin, yksi on jäljellä vielä. Nyt pidän huolta, että sille ei tapahdu mitään. Hyvää synttäriä! Mikä tuo on? Kukkia! Tai niin ne piti olla kukkia. Mutta ensimmäinen erä kuoli, koska poimin ne jo viime viikolla, joten poimin nämä, jotka annoin jollekin, joka hukkasi snautserin. Ja sitten burgerimies hämäsi minua ja linnut veivät kaikki kukat. Olen suuri surkimus. Älä ole surullinen, Martta Kulta. Ei haittaa, ette tuonut kukkasia. Olen niille kovin allerginen. Se tarkoittaa, että mummi niiskuttaa ja yskii, kun on kukkien lähellä. No, entäs ne hatussasi olleet kukat? Ne ovat tekokukkia. Katso, niin kuin tässä uudessa hatussa, jonka ostimme. Sanoin, että se on meiltä molemmilta. Tarkoitatko, että vaikka olisin tuonut sinulle kukkia, olisin kuitenkin tehnyt virheen? No, nyt sinä et taida puhua minulle 2 viikkoon. Päinvastoin, arvostan kaikkea vaivan näköäsi. Ja kiitollisuuden osoitukseksi tässä sinulle kakkua. Minun pitäisi kiittää sinua.
ethän vain yrittänyt saada minua paremmalle mielelle. En, sanoin sen vilpittömästi. Se tarkoittaa, että puhun totta. Olen todella kiitollinen lahjasta. Ai, sitten vilpittömät kiitokseni tästä kakkupalasesta. Tämä täytyy laittaa roskikseen välittömästi. Se on pitsinenä liinani. Siinä on nimikirjaimeni. Mistä ihmeestä löysit sen? Sohvan alta olohuoneesta. Oh, luulin kadottaneeni sen iäksi. Voi Martta, kiitos. Olet hyvin huomaavainen koira. Tästä tulikin hurmaava päivä loppujen lopuksi. Nyt tarvitsen enää pikkunokoset. Ei Martta, ei sohvalle. Tässä osivat likaiset. Ei se mitään. Hankimme uudet päälliset joka tapauksessa. Ai niinkö? Ai niin, nyt muistankin. No, haluatteko lisää kakkua? Joo. Älä unohda jäätelöä. Tässäpä pulmaa. Suklaata vai vaniljaa? Molempia. Hyvä tyttö. Puhuiko joku jäätelöstä? Martha Speaks is funded in part by the Corporation for Public Broadcasting and by a cooperative agreement from the U.S. Department of Education's Ready to Learn grant. Additional funding provided by the Arthur Vining Davis Foundations and by contributions to your PBS station from viewers like you. Thank you.